Moikka ja tervetuloa Easy Finnish-kanavalle. Mun nimi on Jarno ja tämä video on Slowly Spoken Finnish video. Ja voit laittaa tekstityksen päälle tuolta tai tuolta, jostakin täältä. Ja voit säätää myös tämän videon nopeutta, toistonopeutta. Jos puhun liian nopeasti, niin laita toistonopeus hitaammalle. Ja jos puhun liian hitaasti, niin voit säätää toistonopeutta vähän nopeammaksi. Oppiminen on mielenkiintoinen asia. Ja varsinkin me kielten opiskelijat, niin me aina ajatellaan, että voi kun minä oppisin nopeasti, oppisin helposti, oppisin kaikki sormia napsauttamalla, että osaisin kaikki. Mutta todellisuudessa se vaatii todella paljon työtä joka päivä, jos haluaa oppia kielen ja omaksua kieltä, niin täytyy tehdä joka päivä valtavasti töitä. Ja tänään haluan puhua hieman oppimisen tasoista. Siitä, että kun sinä alat opiskella jotain, esimerkiksi olet alkanut opiskelemaan suomen kieltä, niin sinulla se taso on 0. Se on 0. Et tiedä mitään. Mutta sitten on erilaisia, minulla on muistiinpanot täällä, niin ajatellaan, että on yhteensä vaikka on niinku 6 tasoa. On niinku 0-taso, ja sitten on 1., 2., 3., 4. ja 5. taso. Eli lähtee 0-tasolta, sitten on 5 eri tasoa. Jos ajattelet, että et osaa yhtään ja tarvitset aina apua, kaikkeen tarvitset aina apua, niin silloin sinun osaaminen on 0. Ja mitenkä päästä toiselle tasolle? Eli sanotaan, että tarvitset apua noin 90%. 90%. Eli tarvitset apua aika paljon edelleen. Mutta sieltä 0-tasolta pääseminen sinne toiselle tasolle, niin se vaatii, että alat harjoitella. Jos ajatellaan vaikka kuukausi, alat opiskelemaan suomen kieltä tai ihan mitä tahansa asiaa, ei ole väliä, mikä tahansa asia. Kuukausi opiskelet, kuukauden opettelet, niin kuukaudessa sinä jo olet päässyt siltä 0-tasolta varmasti jo sinne toiselle tasolle, että hieman osaat, mutta et oikein kunnolla, mutta tarvitset edelleen paljon apua. Ja voit jo edetä sitten 3. tasolle, eli joskus onnistut ja sitten taas joskus et onnistu. Eli olet 0-tasolta lähtenyt liikenteeseen. Sitten 1. taso tarvitset apua koko ajan. 2. taso tarvitset ehkä 90% apua. Ja sitten taas olet noussut 3. tasolle ja joskus onnistut ja joskus et.
se on sellaista, että tiedät jo jotain, mutta sitten et kuitenkaan oikein tiedä. Kaikki ei ole niin helppoa. Ja tämä voi olla jo todella pitkä aikaväli. Voit yhdessä kuukaudessa päästä hieman eteenpäin, jos opiskelet koko ajan, joka päivä, joka viikko. Mutta sitten voi ollakin, että voi mennäkin pitkään. Riippuu tietenkin asiasta. Esimerkiksi jos ajatellaan vaikka, jos joudut vaihtamaan polkupyörään sisäkumiin ja ulkokumiin ja paikkaamaan vaikka reijän, mikä on pyörän sisäkumissa, niin senhän sinä voit oppia jo saman tien, kun joku näyttää sinulle sen ja sinä alat korjaamaan, paikkaamaan rengasta, niin varmasti kun olet korjannut jo muutaman pyörän, muutaman kumin olet paikannut, muutaman sisäkumin olet paikannut ja vaihtanut, niin olet jo sillä tasolla nopeasti, että osaat jo tämän homman. Mutta esimerkiksi jos puhutaan kielestä, että osaat suomen kielestä kaikki, niin ehkä sellaista päivää ei tule ikinä olemaan, että kaikki tietää, että me kaikki tietäisimme. Mutta sitä voi arvioida, että osaat jo tosi paljon, jos vaikka on joku testi ja suoriudut testistä todella hyvin. 4. taso olisi yleensä onnistut ja joskus harvoin et onnistu. Mutta ajatellaan vaikka tällainen perus, jos puhutaan kielistä ja kielten osaamisesta, niin joku perus tämmöinen koe-testi, missä kysytään vaikka, että mikä on suomen kielellä vaikka, että sanojen taivutuksia imperfekti, mikä on presens, esimerkiksi jotain verbityyppejä, jotain tällaisia, niin voi olla, että kun olet jo 4. tasolla, niin se on sinulle helppoa. Olet jo tehnyt monta vuotta töitä, että ymmärrät sen, että mitä se on esimerkiksi suomen kielioppi. Jos mä itse ajattelen, niin ranskan kielioppi, niin se on aika selkeää, mutta sitten taas, että osaisinko ihan kaikki, niin en varmastikaan osaa kaikkea. Mutta se, että aina pitää ymmärtää se, että me harjoitellaan uudestaan. Ai niin, tämä on tämä. Opettelet kerran. Se on jotenkin erilaista. Esimerkiksi, jos sinä tiskaat astioita, niin joku näyttää sinulle, ota tiskiainetta, laita sinne mukiin vähän tiskiainetta, ota tiskiharja, harjaan näin, huuhtele vedessä, ja sitten kuivaa tai laita tonne kuivauskaappiin, niin se on erilainen asia oppia ja osata tehdä. Se pääset nollatasolta jo nopeasti sinne että kaikki on helppoa kun osaat. Ja se on 5. taso, että kaikki on helppoa kun osaat. Minun mielestä oppimisessa on tärkeää ymmärtää se, että niin kuin kielten opiskelussa, se, että miten muisti toimii, minkälainen meidän olotila on, fiilis. Jokainen kielen opiskelija tietää, että joskus se puhuminen ja kielen käyttäminen on helppoa ja se on ollut helppoa. Ja sitten voi olla, että olet opiskellut todella paljon ja siitä huolimatta
se kielen käyttäminen on jotenkin vaikeaa. Niin tämä on monimutkaisempi prosessi kuin esimerkiksi opetella vaihtamaan polkupyörään uusi rengas, sisäkumi, ulkokumi, paikkaamaan rengas tai sitten, että tiskataan jotain astioita. Mutta samanlainen prosessi siellä on, mutta se on eri nopeus. Eri nopeudella tapahtuu asioita. Mutta tämä on mielenkiintoinen tämä oppimisen portaat tavallaan, että mennään ylöspäin. Ja luultavammin tässä voi myös mennä vähän alaskin päin, jos ei tee niin kuin säännöllisesti asioita oppimisen niin kuin hyväksi. Joo, mutta vähän tämmöistä oppimisesta ja tämmöisestä, että pitää niin kuin ymmärtää, että se ei tosiaankaan käy näin, että sormia napsauttamalla niin minä osaan jonkun asian. Se menee asteittain, niin kuin portaat. Otat yhden askeleen ylöspäin. Mutta joskus täytyy tulla portaita alaskin päin. Ja silloin voi olla, että olet opiskellut vaikka suomen kieltä pitkään, mutta sitten jostain syystä olet joutunut tulemaan portaita alaspäin, että elämässä on tietenkin kaikkea muuta. Mutta oppiminen on, että mitenkä meillä tämä niin kuin tieto säilyy. Et joskus tuntuu, että voi kun kielten opiskelu olisi niin helppoa kuin polkupyörällä ajaminen. Vaikka polkupyörällä ajaminen, niin se vaatii ensin harjoittelua todella paljon. Mutta kun kerran oppii sen, että miten se pysyy se pyörä pystyssä, niin silloin sinä muistat sen läpi elämän. Ja sinun motoriikka, se muistaa, miten pysyy pystyssä. Mutta se vaatii harjoittelua monta kertaa. Mutta kieli, kun opiskelet kieliä, niin voi olla joskus, että se vaikka olet muistanut paljon asioita ja tiennyt paljon asioita, niin sitten se häviää muistista pois. Joo. Mutta hei, kaikille tsemppiä sinne opiskeluun. Me voidaan oppia asioita ja kun tiedämme enemmän oppimisesta ja tavasta, niin voidaan sanoa, että harjoittelu tekee mestarin. Ja kukaan ei ole seppä syntyessään. Okei. Mutta hei, kiitos katsomisesta. Minä olen Jarno. Mä oon Jarno. Ja tää kanava on Easy Finnish. Ja tää video oli Slowly Spoken Finnish video. Yes. Okei. Moi moi.